Ja Strandén edustaa Hyvinkään urheiluautoilijoita. Tässäkin taas tuo jokkosvuosia ikä 0. Huittisten laatupalvelu JMS 2014 EVK-luokassa 14 tilaajan Lounais-Hämeen luo IM-kilpailussa 2014 yleisen 19 kilpailu. Muuta tietoa mies ei ole tänne sitten itsestään laittanutkaan. Ja mitään otetaan Ikola Ari tuosta. Ja Ari taas on 39-vuotias, 23 vuotta Jokkiksen parissa toiminut yrittäjä Lapualta lasten koskausharrastukseen palkintoasema Oy. Ja sitten Indusink JT Motors peräkärryt ja alatarkkari JMSM 2018. Eli siinä tulee hyvää mainosta ja ensi vuoden SM. 10 sekuntia vilautella. Strandén Ikola kakkospaikka. Se on vähän hakuutetta, jos näin voisi sanoa, ja kyllä se menee lapualaiselle eli Ari Ikola. Pakko Kenny nyt kontrollia vähän hiljaisemman, että se kuulosti äsken hyvältä, mutta nyt taitaa olla ääni. Ja Ikola on ottanut ykköspaikan. Siellä Kilpinen pikkusen matkusti, tipahti kakkoseksi ja saman tien Ikola karkaa kolmospaikalla Kelloperä. Nelospaikalla Rami Luuri, vitospaikalla Joutsi ja kutospaikalla Toivola. Joni Kilpinen numerolla 211. Kerkesikö Markku kongata paikan? Kyllä vai, on kakkospaikalla. Jokkiksen lisäksi hän ottaa pystyyn kolppia yhteistyökumppaneina. Mari Kokaali on tullut onneen. Kato. Ikola menee edelleen Kaalla kärjessä, Kilpinen kakkospaikalla ja Seppo Keloperä sillä taitaa tulla kolmospaikalla tuolta pääsuoran jälkeisestä isosta hevosen kengästä takasuoralle ja Ikola edelleen kärjessä, Kilpinen saa pitää kakkospaikkaansa ja 212 Keloperää sitten, 214 Luuri, 215 Toivola ja 210 numerolla Teppo Joutsi tässä vaiheessa. Joutsin paketin viimeisenä nokialaiskuljettaja ongelmia tuntuu olevan, kun ne auto etenee. Kelloperän yhteistyökumppanit Autopurtamo Mikkola, Toiminimi, Autokorjaamo, Jussi, Iivari, Kortela, Joni, Veera, Isä, Jouko ja muut yhteistyökumppanit. Ikola, Suomispäivälle, Kilpinen, 2, Kelloperä. 103, Juuso Sukkula, Päijät-Hämeen urheiluautoilija, Karola Reisi, Fiat 104, Aleksi Valdeen, Kokemäen urheiluautoilija, Rauman Varaosahalli, Fiat. 105 Sami Honkakangas, Säkylän urheiluautoilija, Tipireisin Opel, 106 Roomi Kankaanpää, Kuopion Pälkäneisen ruoan kuljetus Kankaanpää Ford ja 107 Oskari Nummisto, Kokemäen urheiluautoilija, Harjavallan autopalvelu VV. Otetaan tästä Jere Kulju äkkiä MCP Bergman Fiat ja Pellon moottorikerhosta ja hän on 16-vuotias, toinen vuosi Jokkiksen parissa tuleva rekkamies, monitoimipalvelu Bergman, Biologistiikka Oy, Konehuolto RTN, Pellon autotarvike ja Fixus on yhteistyökumppanita. No, mitäpä muuta kuin Jokkista, näin kirjoittelee Jere Kulju. Vielä kerran, 1, 2 menee suoraan huomispäivälle ja tässä vaiheessa Honkakankaan Sami on kolmospaikalla ja kakkospaikalla Kulju. Eli kynsi hampain kiinni tuossa huomispaikalla ja kärjessä Oskari Nummisto. Harjavallan autopalvelu, mainepiste, äiti, isä, Säkylän autopiste, Kapelan Ratkamaalla, Suomala KY Auto, Messi, menestys on kuulemma tulossa. Se olisi tuo muuten Vallenin Aleksi, kyllä vai Aleksilla on jotain ongelmia nyt kaluston kanssa. Voi harmin paikka. Edelleen kolmospaikalla Sami Honkakangas. Siinä on sikäli turvallinen tallusta, siellä on muuten toinenkin keskestänyt, se on VV-kalustolla, eli tuo on Oskari Nummisto sitten kokemäkeläiskuljetus. Nummisto on piikissä. No sitten on toinen viikko. Nummisto voittaa tämän lähdön, kakkonen Kulju ja he menivät siis... Meillä on pikku väittely, että mikä muoti on se parempi ensi vuonna. Joo. Oliko siellä muuten rakkaattaa?
Joo, ja Tiia Prikkala pyörähtelee. Kukkonen nousee kakkoseksi ja nyt on lippua tulossa, sen tiedän, kilpailijalle numero 7, mustavalkoinen lippu, mustavalkoisen lipun niin soitto tulee ja kuitti heti, että meni poikkaan väärään paikkaan. Kyllä nyt oot väärään paikkaan. Joo. Ja Suomen mestaruuden Kirjoittavaa Roope Moilasesta, onko Moilanen Matti Ville Iskä Äiskä Mikko 15 vuotta Jokkista takana 4 ja jatketaan Samulin tietoja. Otetaan lähtö ensin tuossa pakettiin ja sieltä. Ja nyt on Eerola, kun on posti, mitkä nojata ja saman tien leikkaa sisälle. Ja toinen lähtee harrastaa samaa. Se oli sitten tuo sininen kalusto, eli Mäkisen Tomi, joka halusi tehdä, mutta karkas kaveri alta ja sitten lähti auto vähän käsistä. Rapasta, jos Pohjanmaalla oltaisiin. Ja ei mitään, tuikin tärkeä kuljettajan rooli on otettu ja näin on Hiekkala sitten ottanut 3. paikan haltuunsa. 4. paikalla on Mikko Raatu ja 230 Samuli Saarela. Onko tuo farmarimallin, kupeemallinen taunus, on Tane laitettu auto? Joo, ja Eero Peltola. Taidetakono Neutorauta, Volvo käynnissä, paikka ja huomispäivän paikka. Joskus tiettyjä hävittelyt. Onkohan ollut siinä tornien taistossa? Näin ymmärrän minä tällä ikää linnuista. Kyse pullojen keräys ja pikaheitot. Paljon harrastuksia löytyy. Yhteistyökumppaneina isä, äiti, Taidetakono Neutorauta, Sami, Henna ja 4-vuotias tyttäreni. Yksi partajouhi Lehulansaa menestyksenä. Partajouhi on yksi tullut. Näinhän se on. Ajetaan kilpaa niin kuin pitää. Ei yli vaan vauhdilla ohi. Läpi harvemmin pääsee. Kyllä se yleensä täytyy aina kiertää. Sen on todennut tässä vuosien saatossa. Peltola tulee kärjessä edelleenkin ja Pirkala kakkospaikalla ja sitten Hiekkala Tuomas on 3. tässä lähdössä ja 4. tulee 236 numerolla Mikko Raasu. Raasun jälkeen sitten tulee 230 Samuli Saarela saastamalla. Joo, Valtteri Rekola tässä Robate Koopelilla. Ja näin lähdetään 133 ja se meni täältä tullaan takasuoraan ja numero 131 eli Atte Pellinen kärjessä sitten on Röman kakkosena. Näin mennään ja 134 iso tuisku 3. paikalla, kun leikataan tuo Röman, joka siis kakkospaikalla, 17-vuotias koulupoika, Vauen autokuljetus, P. Lahtinen, Pirkankaivin Oy, Oritrio Oy, Janne Mäkinen, Racing GT, Timber Truck, Hämeen kuljetus Oy, Kedabrio Pro ja matkahuoltoyritys, Jupe Oskari Äiskä, siinä yhteistyökumppaneita ja näin mennään edelleen. Toistamisiin tässä lähdössä takasuoraan tänne parivaljakolle aukeen. Ja tosiaan joka on jossain nuorissa sanotaan, että 1 ja 2 menee suoraan sunnuntaipäivälle, 3 ja 4 sitten välieri ja loput keräilee. 138 Korhonen on 3. paikalla ja 135 Iso Tuovola on 4. paikalla, eli mennään näillä osin sitten ajokaavissa vähän pisemmälle. Täältä tulee kärkikaksikko. Atte Pellinen voittaa tämän lähdön ja menee huomiselle päivälle Severi Römanin kanssa, joka on tämän lähdön 2. 3. tulee 138, Korhonen sitten 135, Iso Tuovola 132, Rekola 137, Pirttimaa. Näin meni tämä lähtö 22, siinä mukana 139 Niklas Männistö Kokemäeltä, MP Vuokraus ilmeisesti, MP Vuokraus viettiin, vaikka se on muisteliuksen kirjoitettu 140 Emeli McLean, sen urheiluautoja, Suomen Racing Fiat 131, Ville Voutilainen Koillisavon urheiluautoilla, remonttipalvelu. Mitranen ja siellä 16. Siinä on löytynyt kaikki. Joo,
Helistys Veri-Oulu, Päijät-Hämeen autohuolto, Rock and Roll Oy ja linjaurakointi Oy. Arto Mäkikiemi, Äiskä, Iskä, Eetu ja Heikki yhteistyökumppanille. Kiitos Heikille viime hetkellä. Eilen oli 783. Näistä kirjoittelee. Ja otetaan, kyseessä tuli Marjani Grönroos. Päijät-Hämäläinen tuli tähänkin kaivuun Välimäki Riiatilla 23-vuotias. Ja erityisesti Savusta ja Lahdesta kaivuvuustyö Välimäki, LPH, Keravasta agentuuri, Savolainen Pauliin, Äiskä, Sippa, Iskä, Jaakko ja Juho. Ja ketä niitä nyt sitten olikaan. Näin. Grönroosista ja tätä Keravasta agentuuri. Kokko 2017 nuorten 3. Ja se on tänä vuonna harrastaa myös metsästystä. Ei pahasti ja Lammin Juuso. Pääseekö pitämään paikkansa? Nimittäin nyt ollaan tulossa ei kuittaa takaisin. Ei siinä kyllä Lammikaan ei yhtään. Sulla on 3 rinnalla. Joo, säästeltyjä 3 rintarinnan. 2 mustaa takana, hyvän aikoita siitä sitten selvää kumpi on kumpi, Mattila ja Pakarinen. Vai tuleeko sitten vielä punainen Karvosen Aato mukaan kuvioihin ja nousee 3. ja 4. paikalle menee Ohtama. Lammi tulee edelleen ekalta kierrokselta kärjessä 119. Niko Mattila on kakkospaikalla. Lähdetään pääsuoraan menemään Mattila mies kakkoselle 322. Karvonen sitten Ottaman jälkeen parilla 118 Pakarinen. Siinä ja Blykman paketin viimeisenä tässä vaiheessa. Näin mennään toista kierrosta. Ja radan takaosaan tullaan kärkipaikalla edelleen 116 Juuso Lammi, härmäläiskuljettaja. Kakkospaikalla on Niko Mattila. He ovat menossa ajokaavion mukaisesti tässä vaiheessa suoraan huomiselle päivälle, ellei sieltä sitten takaa vielä intoudu Karvonen härnäämään Mattilaa, mutta ero taitaa olla sen verran paljon, että ei tuolta enää Karvonen pysty Mattilaa uhkaamaan ja näin pistetään täältä 116, 119 ykköseksi ja kakkoseksi ja huomiselle päivälle Karvonen menee kolmossijalla, sitten keräilyihin 117 on 4, sitten 120 ja 121 ja 108. Oy Kolmas TV-palvelu Iskasaari ja kaveri. Ykköspaikalle kumpiko se on Aapeli, Salo ja Ojajärvi. Ojajärvi lähtee nyt piirtämään levetalatua ja siinä on 4 tarjolla, mutta nyt täytyy pikkusen himmata ja näin vitospaikka. Ja nyt lähtee 2. käsistä, jos on 148. Eli siellä pikkusen iso Tuovola hälppäsi, jos voi sanoa, ja nyt Saloa haastetaan ja ohi